Mitä voit kertoa meille tästä rakennuksesta? No, tämähän on kirjastorakennus, jonka on suunnitellut Alvar Aallon arkkitehtitoimisto. Kiitos. Onko tämä paikka suosittu väestön keskuudessa? Suosittu. Kyllä on. Tämä on kaikkien alajärveläisten olohuone. Hyvin suosittu. Kiitos. Valot kaupungin peiliin ikkunan, aina iltaisin loistetta luo. Ajan vieriä silloin annan, hetki mietteitä mieleeni tuo. Olet kaupunki kallis mulle, olet kaupunki muistojen yön, kotikaupunki yksin sulle. Laulan tuikkeessa tähtivyön. Meille tästä rakennuksesta. Alvar Aalto on suunnitellut Alajärven kaupungintalo. Kiitos. Onko tämä paikka suosittu väestön keskuudessa? No, nykyään aika vähän tällä käy väkiä, että joskus yksittäisiä. Se on melkein mennyt tuolla netin kautta se. Hoitaa asiat puhelimitse, että silloin tällöin täällä käy väkeä. Kiitos. Valomainoksen lailla välkkyvän sinun onnesi vaihtuassa. Monen riemun ja murheen päivän sinä kuljetat aikojen taa. Sydän lempiä voiko toista, olet kaupunki päivän ja yön, mulle kauneimmin aina loista, alla tuikkivan tähtivyön. Meille tästä rakennuksesta. Tämä rakennus on Alvar Aallon suunnittelema ja tämä on suunniteltu Alvar Aallon veljelle Väinö Aallolle, valmistunut 1926. Kyllä. Eli 2 vuoden päästä 100 vuotta vanha rakennus. Mielenkiintoinen. Kyllä. Kiitos. Onko tämä paikka suosittu väestön keskuudessa? Kyllä on. Tämä on kulttuuritalo. Täällä järjestetään paljon taidenäyttelyitä. Ihmiset tulevat katsomaan tätä rakennusta, varsinkin kesäisin. Ja kesällä järjestetään konsertteja ja runoiltoja ja kirjallisuustapahtumia tuossa terassilla ja pihalla. On suosittu. Valot kaupungin peiliin ikkunan, aina iltaisin loistetta suo. Yli kattojen kaipuun kannan, sinne rakkaan tyttöni luo. Olet kaupunki haaveen retken, olet... Istun rannalla yksinäisyyden. Aallot ymmärtää mun tarinaa. Lämmin kallio suo ystävyyden. Yhtä vahvan kuin kalliomaa. Mitä voit kertoa meille tästä rakennuksesta?
En tarkempaa historiaa tiedä, mutta tämä on Alvar Aallon kaiketi ensimmäinen työ. Suunniteltu Alajärvelle, ja Alajärvellähän muuten täällä on paljon sitä operaattoa. Tämä on vanhin niistä. Onko tämä paikka suosittu väestön keskuudessa? No kyllä tämä varmaan on, ja tämä niin näytelmäkerhojahan täällä pyörii paljolti, ja sitten sitten tämä tietysti tämä tanssikurssi, mutta onhan tämä nyt tilana rupeaa olemaan vähän niin kuin, ehkä vähän pienemmällä tekniikalla ja kaikille tällaisia. Mutta muuten ihan ok. Kiitos. Kiitos. Valot kaupungin peiliin ikkunan, aina iltaisin loistetta luo. Ajan vieriä silloin annan, hetki mietteitä mieleeni tuo. Olet kaupunki kallis mulle, olet kaupunki muistojen yön. Kotikaupunki yksin sulle, laulan tuikkeessa tähti.